kentältä katsottuna se menee kauan. Sitten jossain vaiheessa on ollut pikkusen tota sellainen Rob Zombie, tai siis silloinen White Zombie vaihe. Ehkä mä en itse edes pikkusen semmoiselle vivahteella, että se on pikkusen niin kuin se juna on käynyt tuossa vähän niin kuin sivuasemalla, pikkusen. Mutta kyllä se niin kuin aina on ollut toi Guiding Light ollut, siis ihan God of Thunderista on koko ajan, se siellä on koko ajan siintänyt edessä. Ja nyt me päästään suoraan seuraavaan biisiin, koska päästiin sivuvasemmalle aiheeseen. Ja tässä ohjelmassa mä pyydän aina vierailtani jonkun tämmöisen guilty pleasure-henkisen jutun, jonkun biisin, jonkun artistin, jota ei välttämättä osaisi yhdistää, että toi kundi dikkaa tästä, mutta sitten sä näet siinä arvoa, hieno biisi, ja näin sä jo tuossa kehasit vähän Mikko Alataloakin, ja kuinka sä dikkaat siitä. Meillä on mainosten jälkeen tulossa bändi, en mä periaatteessa niinku yllättynyt, että sä siitä dikkaat, mutta aika yllättävä kuitenkin, jollain tapaa silleen puiden takaa tulee. Sä tuossa sanoit yhden biisin aikana, että melkein niinku Suomen Kissistä. Joo, siis musiikki... Älä paljasta, että En. Musiikkityylihän on täysin eri ja muuta näin, mutta siis tietyllä tavalla niin täydellinen paketti, että jälleen kerran se on napakupi, samanlainen. Siis mulle se oli niin kuin Suomen Kiss, niin kuin henkilökohtaisesti minulle siis sama efekti tapahtui tämän artistin kohdalla kuin Kissin kohdalla 10 vuotta aikaisemmin. Eli sitten kun minä tämän artistin löysin, niin se tapahtui se sama järjetön hullaantuminen, joka ei ole loppunut. Ja tässähän on jatkettu uskollisesti valitulla linjalla. Nimenomaan. Ja musatyyli ei ole hirveästi vaihtunut. On tullut jotain niin kuin syvyyttä, mutta se on ollut ihan hienoa tuollaista. Kyllä. Kyllä. Ja vähän teatraalisuuttakin. Ja vähän teatraalisuuttakin, mutta siinä on just se, että kun se on täydellinen paketti. Näyttää hyvältä. Kuulostaa hyvältä. Ja se on, niin kuin, ja se on ennen kaikkea se on ihan täysillä tehty ja se on niin kuin aitoa koko ajan. Musta tuntuu, että tämä on ensimmäinen kerta, kun tämä kyseinen kohta kuultava, mainoskatkon jälkeen kuultava artisti on yhdistetty Kissiin tuolla tavoin. Suomen Kissi. No niin, siis mulle henkilö tavallaan. Siis Martti on oikeastaan ainoa suomalainen artisti, joka on saanut saman efektin tietyllä tavalla aikaan minussa. Et siis kun se löytyi Kaimani Tomin kautta silleen, että silloin joskus siis yli 10 vuotta sitten, niin se soitti autossa matkalla Helsingistä Rovaniemelle, soitti, että kuuntelisi tätä. Se oli Sauna. Ja Kyllösen Pentti-biisit, ne meitse kolahti heti. Tosin silloin, tämä vähän sama kuin Kissin kanssa, minä en nähnyt minkä näköinen, mutta tajusin heti tämän vitsin tässä. Niin, tai niin. Siis tämä on niin tosissaan, mutta tämä on niin hauska. Ja sitten tämä on niin hyvin tehty ja tämä on niin tosi jees. Ja tämä message, tämä sauna esimerkiksi puhutteli minua, ymmärsin mistä sinä puhutte. Ja sitten kun näki, että minkäs näköisestä veijarista on kyse, niin siis tämähän oli sen ihan täydellinen. Ja siinä hieno mystiikka siinä ympärillä, siis servo ympärillä, se, että siis hetkinen, onko toi oikeasti tollainen vai onko se, niinku, onko se ton näköinen oikeasti vai mikä tässä on tämä juttu ja kaikki se. Niinku siis, niin... Servo on ollut täälläkin vieraana tässä samaisessa ohjelmasarjassa. Se on oikein tälle ohjelmasta. Kyllä, ehdottomasti huikeita storeja. No ihan varmasti, ihan varmasti. Hei, meillä on vartti ohjelma-aikaa. Ai, musta tuntuu, että mä en ole kysynyt vielä mitään, mutta kyllä tässä on ilmeisesti aika paljon jotain laulun kirjoittamiseenkin liittyvää asiaa. No kai, sitäkin on sivuttu. Toivottavasti. Ja mä en edes uskalla kannustaa ihmisiä kysymään nyt kysymyksiä tuolta shoutboxissa, koska meillä jää vaan niin kuin paljon tekemättömiä asioita. Mutta tässä on opittu paljon. Sä oot kertonut, että sä et ole oppinut elämässäsi mitään. Se on hienoa. Ja sä oot sitä mieltä, että maailmassa on paljon riffejä kirjoitettavana. En tukehdu tänne. Älä tukehdu. Mä mietin, että tuleeko sulle mieleen vielä niin kuin laulun kirjoittamisesta jotain näkökulmaa, mistä haluaisit keskustella tässä viimeisen vartin aikana, vai liidaaks mä täältä vaan jotain? Kyllä, jos sä nyt liidaat, tää tuli niin äkkiä taas. Niin, mutta mä oon todettu, laulun kirjoittaminenhan se on hauskaa puuhaa. Sen pitäisi olla mukava. Onko se koskaan sulle sellaista, niin kuin, jotenkin, että sun täytyy tehdä? No onhan, ei ole semmoista, että täytyy tehdä, ei. Ei, että kyllä mie silloin niin kuin, tiedätkö, osaan sen olla jo tekemättäkin. Mutta joskus on semmoinen, niin kuin, totta kai, silloin, siis yksin mie osaan olla sitä tekemättä, jos niin kuin, mie on yksin tekemättä. Jos ei se lähe, niin sit se ei vittu lähe ja sit voi heittää sen skitan laittaa pois ja vehkeet kiinni ja lähteä kattoon sisälle freesiereen, tiedätkö. Mutta ehkä se on enemmän niin, että silloin kun jonkun kaverin kanssa tekee yhdessä, niin sit jos se tulee se jumi, niin sehän on ihan hirveä tunne.
jos huomaa, että nyt tämä jumittaa, mutta kehtaako sanoa, että tästä ei tule mitään, loukkaamatta sitä kanssakirjoittajaa siitä. Niin. Koska se voi olla, että se kanssakirjoittaja on nyt niin kuin mielessään, nyt niin kuin silloin, se on niin kuin jonkun hyvän lähteellä nyt. Niin se voi olla niin kuin kohtalokas sanoa, että nyt tämä ei niin kuin oikein lähe. Siksi minä aina yritän olla silleen, että katsoa, että se toinen sanoo, että tämä ei nyt oikein lähde, ja jos minä olen samaa mieltä. Toki monesti voi olla niin, että toinen sanoo, että ei tämä nyt lähde, niin sitten, minulla on just tässä tulossa. Kimppakirjoittaminen on herkkää puuhaa. Niin on. Mutta se on parhaimmillaan huikean antoisaa ja palkitsevaa. Niin on. Ja minä olen niin kuin pikkutyttö taas joskus, kun innostuu jonkun kaverin kanssa, kun tekee jotain, niin hei, siisti. Ja siinähän on se hyvä puoli, että jos sä kirjoitat jotain, ja sit sä mietit, että taas mä teen tätä samaa. Mä ajattelen, että sä niin eihän koskaan. Eihän minä niin. Mutta minä olen niin kuin, että jee, meitsi tekee taas tätä samaa. Ja se on hyvä. Ja, mutta et monelle voisi tulla silleen, että tässä ei ole nyt mitään uutta tai että tämä on jotenkin tylsää. Ja sitten se toinen on siinä, että ei, kun tuossa on just toi. Niin, joo. Toi on mieletön. Toi on mahtavaa, niin kuin tuo, just tämä, minkä se sanot. Ja sitten siitä lähteekin joku biisi ja sitten yhtäkkiä kumpikin sieltä, totta, tämä on ihan fantastista. Niin joo, näin on. Ja siinä on niin kuin synergiaa silloin parhaimmillaan. Kyllä. Mutta se on kieltämättä tukalaa, kun on kaksi ihmistä ja sitten kun se ei lähe. Sitten kun se tökkäsee. Jumalan kautta, että se pänni. Niin, se on niin kuin nolotilanne sille, että sori. Sille, että nyt ei mulle seiso, sori. Tämä ei nyt. Se on, siitä on sama. Kyllä mulla haluttaisi ihan hirveästi, mutta tämä ei nyt lähde tästä. Niin. Ja siitä ei ole kyllä sitten, niin kuin, ei ole olemassa sitä Viagraa, jolla ei, siitä pääsisi. Oikein. Tai ehkä on. Tai siis, no, silloin monesti on, että ei tehdä jotain ihan muuta, soitetaan jotain ihan muuta. Nyt vaan rämpätään jotain. Miten sä laitat itse siihen mielentilaan, kun sä rupeat kirjoittaa biisejä, tässä on käynyt ilmi, että sulla on tällainen lievästi insinöörimäinen tapa. Niin, jos minä haluan, että nyt minä saatan päättää, että nonni, tehdäänpäs nyt sitten se seuraava levyn sinkkubiisi. Minä saatan ajatella näin. Ja hyvin usein se ei ole kyllä se. Mutta niin siitä ei tule siitä, mutta niin minä saatan ajatella sen näin. Ja sitten minä lähden niin ihan rakentamaan se paketin. Minä tiedän suurin piirtein se temmon, millä mennään. Ja minä tiedän, tosta se A-mollista lähtee ja mennäänpäs F-G. Sitten minä lähden sitten. Siis se voi olla hyvin matemaattista, joo. Mutta toisaalta sitten joskus taas ei. Psyykaat sä itseäsi ennen tätä prosessia esimerkiksi katsomalla jotain kauhuelokuvia tai kuuntelemalla kissiä? Mutta toki on tällaiset, että mie saatan, esimerkiksi Woods Olevan Monster, mähän on Kissin Thrills in the Night. Siis, ja nythän moni kuulija, jos tuntee nämä molemmat kappaleet, niin ihmetet, kuinka kummassa. No siinä on se juttu, että minä saatan tehdä, että kun on joku hyvä biisi, josta minä tykkään, niin minä ensin opettelen se itse, minä soitan ja jammaan sitä. Ja sitten minä niin kuin lähden niin kuin esimerkiksi kertsiä, niin kuin, että minä pysyn siinä ihan samassa, samalla tontilla. Mitkä on ne soinnut siinä, ja sitten se sama melodia, me vähän pyörittelen sitä näin, niin Kiss It, Thrills in the Night on Lordi Woods Olevan Monster. Niin tästä oli puhe. Että siis se on siitä muokattu. Onko se tunnistettavissa niin, että sua voisi syyttää niin kuin varkalla? Ei todellakaan, kun ei siinä ole mitään samaa. Hauskalta, kun Woods Olevan Monsterman tuli ulos, niin jengi syytti, että joo, tuohon on Kissi I Was Made for Loving You. Mulla meni vuosi ennen kuin me tajusin, että mitä jengi tajuaa. No, kun jotkut idiotti juntit niin ajattelee, että on Would you love a monster man? Ja I was made for loving you. Niin, no, miksei? Että näinhän se. Älä ja se love-sanakin sillä sitä näpsähti. Niin, nimenomaan. No. Mulle tuli nyt tämmönen pikainen mielikuva. Onko nämä riffit niin kuin näissä biiseissä, kun sä puhuit Would You Love a Monster Manista ja Thrills in the Night, onko ne niin kuin samankaltaisia ja puhutaan nyt kertosäkeestä? Me puhutaan kertsistä. Ei ole riffit, ei ole kyllä kovin kasvaa. Eikö tämä lähde kertsillä tämä Would You Love a Monster Man? Muistatko mä väärin? Lähtee. Se on vain se laulu. Kuunnellaan siihen. Kerran pätkä tästä. Would you love a monster man? Could you understand the beauty of the ja siitä se sitten jatkuu. Ja siitä se jatkuu, joo. Hyvä. Okei, okay, mulla on tässä nyt Thrills in the Night. Okei, okay, no niin. Tuleeko tästä kertsi heti alkuun kanssa? Ei tuu. Se tulee vasta joskus. Sama stemma, samat soinnut. Siis kun saa tätä Thrills in the Night, ja sitten Would you love a monster. Siinä on se. Joo, mutta tämähän on mielenkiintoinen näin. Katsaus laulunkirjoittajan niin kuin tapaan ajatella, että mikä on samanlaista ja mikä. Niin, siis, mutta minä olen vienyt sen niin kauas sieltä. Ei sitä enää huomaa. Joo. Niin, mutta siinä on se sama niin kuin. Näin minä saatan tehdä. Huikea. Ja monesti teenkin. Ja sä vielä myönnät sen ääneen niin, radioaalalla. Niin, myönnän sen ääneen, mitä sitä tyhjää paskaa. Kato, on paljon laulunkirjoittajia, jotka sanoo, että
No vaikka, mä en tiedä muista, että se Kingdom Come. Totta kai muista. Ja nehän, heidän debyyttilevyhänsä oli aika Zeppelinilta, Led Zeppelinilta kuulostava levy, mutta hieno levy yhtä kaikki. Se oli upeita biisejä, hienoja melodioita. Ja mä muistin, se laulaja Intti kiven kovaa aina haastatteluissa, että hän ei ole koskaan kuullutkaan Led Zeppelinistä. Niin. Tai on kuullut Zeppelinistä, mutta ei ole kuunnellut heidän musiikkia. Ja sitten kun siellä oli ihan yksi yhteen riffejä, niin sitten kaikki oli, että voi pitää paikkaansa. Mutta kyllä se voi. Uskot sä siihen? Siis minä uskon, koska mulla on käynyt vähän samanlaisia asioita. Kyllä, voin uskoa. Jos sulla on joitain eri kautta, sä oot tullut tismalleen samanlaiseen tilaan ja hetkeen sitä biisiä kirjoittaessas, ja sama, niin miksipä ei? Siis kyllä se on, mun mielestä se on täysin mahdollista. Ja siis mullakin on, nyt minä keksin yhtä esimerkkiä, mutta kyllä mulla on käynyt siis se kanssa, että on syytetty jostain, ja sitten minun on vittu ikinä kuunnellut kyseistä bändiä tai biisiä tai jotain. Niin kuin, että sori nyt vaan. Niin kuin, se on niin. Että siis, et se en, on, en joo, ole. Joo. Ja siis hauska on tämä, että kun muistan, kun siis Kissiä syytettiin silloin, kun tuli toi, niin kuin Stanleyä syytettiin, kun tuli toi Crazy Nights-levy, ja silloin Reason to Leave. Joo. Ja sitten oli sitä syytettiin, että se on niin kuin se Foreigneri, I wanna know what love is, niin sitten, että hei. Ja sitten että en ole koskaan kuullut. En ole kuullut, kun en kuuntele. Ja sitten minä olin, että se ei kuuntele musaa. Ei se ole sitä kuullut. Vähän niin kuin, muistatko, oliko se nyt sveitsiläinen orkesteri Paganini? Niin, nimen muistan kyllä, joo. Se kyseisen orkesterin laulava, ilmeisesti säveltäjä myös sanoi, että hän ei ole koskaan kuunnellut popmusiikkia. No se on jo aika väkevä statement. Eikö ole? Se on väkevä. Mutta mullapa oli Oulussa sellainen kaveri, ja on siis edelleenkin tosi nykyään Kemissä, mutta joka tosi 90-luvun puolessa välissä ei ollut kuunnellut mitään muuta musiikkia kuin Kissiä. Mutta se on ymmärrettävä. Niin, ja se on oikein. Hei Tomi Putansu, vielä tähän loppuun. Sä oot antanut jo hyviä vinkkejä nuorille tekijöille, mutta olisiko sulla vielä niin kuin laulun kirjoittaja-aspektin, tai sitä kautta vielä jotain hyviä kannustavia lauseita nuorille biisinikkareille? No en mieti, ja siis mun mielestä pitäisi se rima oikeasti niin matalalla. Siis tiedätkö sille, koska yleensä ne siis ei se olisi liikaa ihan fakittaa siihen niin kuin johonkin niin kuin, tiedätkö, jumittaa. Niin kuin, tehdä se biisi vaan, niin kuin niin, mikä kuulostaa niin kuin hyvältä ja mikä, että sulla on itsellä hyvä fiilis sitä vetää. Niin se, että jos se nyt jostain kohtaa kuulostaa vähän joltain, niin sen voi sitten siinä vaiheessa, kun teidät on joku ilkeä levyyhtiö sitä tuonut studioon ja teille menette sitä äänittää, niin siinä vaiheessa sitten voitte sitten jonkun aettara opastuksella pikkusen sitä muuttaa, jos se on suoraan jostain. Mutta siis niin kuin, tai jos se tuntuu hyvältä se biisi, niin antaa mennä vaan, niin kuin, että siis, että tämä on niin vakavaa, herranjestas. Toi on hyvä vinkki, mä väitän, anteeksi, että mä keskeytin sen, mutta tämä matalana riman pitäminen, vaikka se kuulostaakin tavallaan aika hurjalta, mutta että mitä mä oon sanonut, mä oon tehnyt artistien kanssa töitä, joilla on ollut valtava hitti taustalla, ja ne kirjoittaa sitä seuraavaa biisiä, ja kokee semmoista epätoivon tilaa, että kun ei tästä tule yhtään niin hyvää. Niin, ja tuo on väärältä, koska ne kaikki biisit on yhtä hyviä. Niin, ja siis, sitten siis ei voi verrata, mä aina sanon, että te ette voi verrata tämmöistä niin kuin kukkatarhaa siihen siemeneen, joka on vasta siellä tuloillaan. Mm. Että eihän se tietenkään ole yhtä hohdokas kuin tämä biisi, joka on glorifioitu niin, yleisen toimesta. Niin, ja nimenomaan se, että koska hittibiisi, niin se ei ole hittibiisi vielä siellä kun sitä hittiä ei tee se artisti, vaan sen tekee se kaikki muu sen jälkeen, kun se biisi on tehty ja se on ulkona jo. Niin sitten se hitin tekevät muut, sen tekevät radioihmiset, sen tekevät markkinointi-ihmiset, sen tekevät niinku fanit ja kuuntelijat. Sinä et sitä hittiä voi päättää, tuleeko siitä vai ei. Ja useimmiten et tiedä sitä studiossa, että niin, onko tästä hitiä. Niin, vähän on niin. Aavistus. Mutta aavistuksia voi olla, mutta yleensä mettään menee. Paitsi sinä tiesit Hard Rock Hallelujasta. Ja Monstermanista tiesin kyllä. Niin. Mm. Tomi Putansu, meidän kello käy seuraavaksi Divaria Radio Helsingissä. Meillä on yksi biisi vielä ja sä oot tuonut meille herkullisen harvinaisuuden. Tämä on nyt todella rarity. Tämä on Lordi-faneille herkkua. Tämä on nyt herkku. Eli tämä on meidän julkaisemattomalta levyltä Bend Over and Pray the Lord. Mutta eipä soitetakaan
eipä soitetakaan niin Lordi-biisi, vaan soitetaan nyt sitten Kiss Cover. Eli tämä on todellakin äänitetty, levytetty niin sanotusti Kiss Cover. Tämä on nyt maailman ensiltä, että kohtahan se joku satana idiotti laittaa jonnekin tuonne verkkoon näin. Mutta että, joo, tässä eletään 90-luvun puolta.